We won. We have an advantage. You see it. Yeah. But what do you think the next happen now? Are you taking a break or? I don't know. Ja nyt täällä poistetaan myös meidät tuosta kentältä. Ikään kuin me olisimme niitä pahimpia Kaikesta huolimatta terroristeja. ilmeisesti tämä hopea, joka roikkuu tuossa, on ehdottomasti voitettu hopea. On joo, että on. Että tää on Skidinä futista ja nyt syty buddhist. Mä urheilija vanis junnu valokuvis. Piilikses lätkää paikallises. Mä räppään disses the gliderin. En ota siideri, en oo niideri. Voi laita pitkät paperit kiinni vaik liisteril IFK tai HPK. Mä kannustan niit vaik niille ei netto. Fudiksest puhuu nää mä en jaksa ku 90 Helsingis paskaa. Mut se natsaa ja urheilu muut. Pitää väijyy, mulla on urheiluhulluus. Tai pekki sellainen limepunainen tai keltainen. Laita tsempata niinku Janne Niinimaa. Siit riimit saa 0-200. Musti jokerit on paskaa. Hullu tietää kuka voitti kenet. Mulla on hallus lajit ja skenet. 95 koko tää maa baasee Kosville peltos se paita komeros. Arvosta littiin ja selänetää. Kun ei ymmärrä hake eläketää. Vedä vettä ja selosta matchii. Mistä kaupasta saa ostettua tatsia? Joka päivä mä nautin sportista. Mulla on joka jengiin kausikortit. Naiset taas ihan hulluna juoksee. Aina uuden urheilijan luoksee. Heitä yllä huulee vähän multaa. Baby heitaa Ruotsin kultaa. Mä haluun joka malli tuulettaa. Miks me voidaan pärjätä USA? 3, 2, 1 ja noin! Ai! Osalla Juha hävisi tämän. Älä nyt kalastele Teemulle vittu! Vittu mä vedän sua hei tänään, pidä pää pystyssä, koko ilta tulee. Joku kattoo urheilutelkkarista. Rappisäkkei sohvalla olkkarista. Toiset syttyy NRistä pleikkarista. Kaikki ollu urheiluhulluis nadista asti. Ota tää vakavasti. 95 toril vaik isä ei oo rovasti. Kumpaa isompi himo, nuuska vai urheilu Jutilan Timol tai OJ:l tai keil muil se on okei. Urheilu hullui, urheili tai ei. Kuha peli on vaan reilu, saunominenkin on tääl urheilu. Kuulu hulluks coachikin kutsutun, mut urheilukin on hullu muhun. Vaikein sitä julkista, kato lätkää ja pelaa sulkista. Matin poika ei paljon nykyään sporttaa. Toiset tästä teki sitä ennen kuin ne konttaassa aikoinaan harrasti taekwondoa. Oli nuntsat hallus, ei paljon kallossa. Myöhemmis kulasin hongassa pudista. Kentällä junnuna harjoitin kutia. Eli veska vuorottaa päikkärit. Kun lauoin täsmä kärkkärit. Täs mensin urheiluuraani kiintosampaa kun maalit oli B-voi klaanit. Lattial pyörin sen pari vuotta. Rasitusvamma, unelmat kariutuu urheiluus päin seinää ku Senna. Yläaste lepoo, liikas femma. Inti Suomessa oli laajat jemmas. Imuri muistutti raajalist rengas. Vielä kerran vittu, mä vedän sut niin pystyyn saatana. Ja Ruotsin puolustus pelataan kebab-kioskille.
1985 ja Suomi on maailmanmestari. Suomi on maailmanmestari. Suomi on maailmanmestari. Eli vastaansyöminen loppuu meiltäkin tähän ja otetaan tiimin kanssa pari hiivaa, niin kuin Joseph Boumedienne sanoi. Me lähdetään kerholle. Kerholle lähdetään, eli kiitoksia vielä kerran hyvät katsojat yhteistyöstä ja oikein hyvää kevättä teille kaikille. Käykää jääkiekko-otteluissa vastaisuudessakin.